sellainen saksalainen kaveri kuin André Morus, joka on niin kuin aika tämmöisen ison kommersioptimoinnin imperiumin rakentanut niin kuin Saksaan ja muihin maihin, niin se hän määrittelee asian tälleen, että aika ylätasolla mennään, mutta että tarkoittaa liiketoiminnan tavoitteiden yhdistymistä asiakkaan tavoitteisiin. Ja silloin kun nämä yhdistyy, niin silloin tulee konversio. Mielestäni on ihan hyvin sanottu, jos haluaa ajatella sitä vähän tämmöisenä enemmän abstraktimpana tota, niin, asiana. Mutta mitä se sitten voi olla käytännössä? Et mä ainakin olen hirveän käytännön lähden ihminen, tykkää heti ajatella, jos puhutaan niin kuin teoreettisesta puolesta, niin mä haluan heti tuoda se niin kuin alas sieltä, mitä se tarkoittaa sitten oikeassa elämässä. Niin. Sehän voi olla vaikka just sen verkkokaupan tilaa tästä napin värin testaamista tai tekstin testaamista, mitä siellä on. Tehdään siitä AP-testi, näyttää kahta eri versiota, että kumpi voisi toimia paremmin. Sitten voi olla hinnoittelumallin muuttamista. Se voi olla vaikka, että nyt myydään niin kuin projekteina vaikka jotain palvelua, että se aina 3 kuukauden paketeissa. Mitä jos se muutetaankin sillä lailla, että se on joku kuukausi, niin kuin myydään sitä samaa. Ja sitten se voi vaikka asiakas katkaista halutessaan. Eli se voi muuttua hyvinkin paljon, että kuinka moni niin kuin ostaa sen palvelun, kun muuttaa vastaan, että miten se on hinnoiteltu. Sitten ostokokemuksen yhtenäistämistä kivijalkaliikkeen ja onlinein välillä. Eli ihan perusasioista voi lähteä liikkeelle, että vaikka fontit, värit, tämmöiset asiat on niin kunnossa, että on niin kuin myymälässä käytetään samanlaista visuaalista ilmettä kuin onlineissa. Ja varsinkin mobiilipuolella tämä on nykypäivän hyvin tärkeää, kun varmasti menette itse johonkin myymäläihin käymään, niin ihmiset menee siellä puhelin kädessä. Ja todennäköisesti he etsivät niistä tuotteista tietoa, jonka myymälässä he on. Voisi vaikka joku verkkokauppa.com tai vastaava, että siellä jengi menee ja etsii tietoa omilla puhelilla, eikä välttämättä meidän myyjät kysyy vaikka siellä vieressä.